Paroman Perniöstä. Ja edustat Yngve Lundbergia nyt tällä hetkellä sitten tässä. Joo. Yngve ei päässyt sitten työesteen takia, että Sirpa on täällä hänen puolesta sitten. Ja lykkyä teille molemmille. Ja ensin vedetään yhtä aikaa sieltä sitten kortteja. Ja ensimmäiset kortit, ei siinä muuta. Siitäpä lähtee ja toivotaan nyt, että pienet summat menee ensiksi pois. Vaan ei tiiä meni ottamaan sieltä 10 000 heti. Kun mä meinaan ylätty tonne ja sitten nelonen täällä, se on 3 000. Ne lähtee pois. Ja seuraavat kortit. Molemmat ottaa sieltä läheltä reunalta ja nämä ovat. Molemmat otti 2. 5 000. Aika iso summa. Tiiällä nyt vaan. Tai no, jos sä vedät tämän samaa linjaa koko aika, niin sehän on hyvä. Sinne jää toi 16 000. Ja voitte ottaa sieltä noin. Hyvä. Tätärää. Ja siitä lähti sit 7. Ja Sirpa otti Yngveltä 1 eli 10 000. Isot on lähtenyt sieltä, mutta katsotaan miten käy. On siellä vielä tuo 4 000. Ottakaa, valitkaa vaan ne kortit sinne. Hyvä, kiitos. Ja nämä ovat tässä. 5, se on 2 000. Ja täältä lähti sitten toi 1 000. No hyvä. Täällähän on aika mielenkiintoisesti vielä. Yhdet kortit yhtä aikaa. Ja ne on nämä. Katsotaan. 4, 3 000 lähti Tiialta ja täältä lähti sitten se. Oi ei, sehän on tää kasinopotti. No harmin paikka. Nyt pitäisi sitten Tiia koittaa löytää sieltä se 6 pois. Et halu vaihtaa? Oletko varma? No katsotaan. Se on tuosta. Hyvä, hyvä, hyvä. Oikea kortti pois. Se on 1 000 veke, sulle jäi tuo 4 000, mutta jos Yngvelle jää, jos Sirpa valitsee tuolta 5, niin molemmat saa sitten puolet tästä 4 000. Joten Sirpa näyttää, että tää lähtee veke. Oletko ihan varma? Joo. Kyllä, että tämä kortti on tuossa 3. Ja näin käy. Tiia, onneksi olkoon, 4 000 €. Sillä pääsee jo pitkälle ja sitten onneksi olkoon, Sirpa. Tienasit Yngvelle juuri 1 000 €. Näin. Ja jos haluatte mukaan tänne kisaamaan tämmöisestä helposta kasinoarpa kortinvetokilpailusta, niin lähettäkää kasinoarpa, jossa on 3 TV-tunnusta tai 3 eurosymbolia, niin Tampereelle Veikkaukseen. Ja osoite näkyy kuvaruudussa. Tai voitte jättää sen veikkausasiamiehelle ja sitä kautta se tulee sitten meille tänne. Ja kuka vaan voi päästä tänne sitten pelaamaan. Onnea vielä! Hermoja raastava CD-levy, kun teillä on aukaisemiskilpailu alkaa. Täällä on samat parit kuin viime viikolla. Janne, mikäs noin mieli vetää vakavaksi? Mä teen pienen muutoksen tuohon taktiikkaan tällä kertaa. Katsotaan onnistuuko. Katsotaan, minä peukkuja. Jaha, ja tytöt on valmiina. Pannaan molemmille yhtä kauaksi nämä levyt. Kumpi pääsee finaaliin, ratkeaa nyt. Voit ottaa sen repimisen. Henna oli ihan äärettömän hyvä. Ei. Viime viikolla. Tää ei oo nyt enää niin helppoa. Tähän näyttää samalta kuin meillä viime viikolla. Niin. Ei kun se ei lähde, niin se ei lähde. Alppia hyvä sieltä. Mistä lähtee? Nyt löytää Henna sen kohdan. Ei. Se on vähän sama makkarapaketin kanssa, jos ei meinaa millään aukesta. Ujo. Nyt. Nyt se on taas sama rähinä. Jaa, voitto. Mä rupeen vielä varoa, ettei tää tuu naarmuseksi tää levy. Mistä voi vaikka käyttää johonkin. Sitten pojat, kun ette kerran miehiä haluu olla. Ei haluta. Te hei, samoin päin molemmille. Noniin, voitte aloittaa nyt. Kumpi pääsee sitten Hennan kanssa finaaliin? Oi, oi, uusi tyyli, mut levy pitää vain ehdolla. Mä ajattelin vielä tuon saman, mutta ei mennyt hanalle. Vähän naarmuja tuli, mutta... Joo, mutta tää on ehjä. Tää on yksi kappale. Oi. Sulle ei tapahtunut mitään. Ei, kun mä rupesin katsomaan. Järkyttyneenä. Joo. Loistavaa. Janne ja Henna, te olette finaalissa. Vaihdetaan, niin meidän käytte sinne vaikka.
No, joo, mikä siihen vaan joku tuli aika niin pelottavan näköistä ihan tosissaan. Kyllä, joo. Tarvitko kokeilla samaa taktiikkaa? Aika aggressiivinen tyyli, ettei no, saa. Mä sanon, kun ei näppäryillä pärjää, niin voima on otettava. Näinhän se on, joo. Tästä tulee sit haaste. Ja finaali lähtee käyntiin nyt. Ei vitsi. Hei, miksi toi pysyy noin hyvin ääneen? Kyllä. Siis miksi ei mene rikki, kun sä vääntelet sitä niin rajusti? Mä kokeilen tätä samaa tyyliä. Et sä saa kokeilla. Hei, sä et saa kopsata mun tyyliä. Nyt haaste. Vaihdetaan me paikkaa. Ja Janne on siis veikkauspelivoittaja. Ja nyt tulee haaste. Kuinka iso haaste tulee? Hei, ei oteta, kun se ihan pieni. Tähän on ihan pihinä. Tää on todellinen muskakoura, kyllä. Kätä kynsiä. Sä kumminkin otat mun taktiikan. No mitä sä uskallat? Ai jaa, ei okay. Oo vai? Ei, mä otan sen 200 sieltä. Elikkä 400 euron haaste. Joo, sitten. 400. No näin käy. Ja kauhean maksaisin sormen siitä. Aika. Hei! No niin, levyihin kiinni. Nyt. Kiitos vihjeestä. Hei, mä luulen, että se menee hajalla. Kiitos vihjeestä. Melkein meni tähän naamuun. Mutta hei, sä olit fiksu, sä otit vaan sen. Niin, mä arvasin, sä matkit mua. 200 euroa. Hei, kukaan ei ole ennen tehnyt tällä taktiikalla täällä. Kannattaa yrittää. Kyllä. Nyt lähdetään arvuttelemaan 2 sekuntia ja se on yllättävän pitkä aika, kun sitä tuossa miettii itsekseen. Ja Alf ja Jouko täällä ensimmäisenä parina. Ja te olette varmaan valmiina. Ja kun mä annan merkin, niin voitte sitten painaa siitä pötikästä. Kellot käytiin nyt. 2 voittoa tarvitaan. Siellä on oi. Jouko. Hei, toi oli tarkka. Joo, toi oli todella hyvä. Alfia, voita vähän peesaa Joukoon. Kellot käyntiin nyt. Pääseekö Jouko suoraan finaaliin? Pääsee. 198. Eikö tullut 2 kertaa ihan sama? Joo, tai 196. Anna mulle sä oot kalibroinut sun kellon ihan niin selvästi. No. Oliko sulla joku semmoinen 5 tai joku? Säkä. Se on melkein 2 sekuntia. Mitähän mä tähän tekisin jotain uutta muutosta tälle viikolle? Älä nyt murskaa sitä ainakaan. En mä sitä nyt murskaa. Ja kumpi teistä lähtee finaaliin? Aika alkaa nyt. Tai siis teidän ajan arvaus. Ai. Joo, Janne, vähän pitkä. Jotain auttaa. Mä oon tehnyt viikolla jotain. Niin, mitähän sä teet? Sä varmaan käynyt kello kädessä kaikesta aikaa. Ja toisen kerran kellot käyntiin nyt. Täsmälleen sama. Toi on hieno. Vielä noin lähellä. Nyt menee tiukaksi. Nyt skarppia. Joo. Ja kellot käyntiin nyt. Hei. Ja joo, tää tasatilanne. Me ollaan tosi tarkkoja nyt. Ei se voi tasatilanne olla. On se. Luota vaan, se on. Joo. Nyt viimeinen ratkaisee. Mä tönäsen vähän tuolla. Jouko, nyt vähän skarppia, kun sä oot kuitenkin finaalissa. No niin. Kellot käyntiin nyt. Ei. Joo, nyt lipsahti. Janne. Sulla on vähän lipsahti. Sulla ei hirmu kestänyt. Ei kestänyt. Jaha. Aja finaali. Vaihdetaan vai Hennan kanssa paikkaa näin. Älkääkä sekoittaa niitä johtoja ollenkaan. No nyt hyvin siinä. Ja nyt siis tosiaankin ratkeaa, kumpi voittaa. Tässä on semmoinen homma, että tulee haaste. Nyt tuli lisää paineita. Kyllä. Kellot käyntiin nyt. Kumpi siellä? Ja Jouko. No heti aloitte huitelee ihan surkeasti. Pitäisikö ottaa väliin 1-3 sekuntia? Joo. No pysytään 2 kuitenkin. No, ja kellot käyntiin nyt. Jaha, Janne. Tiukkaa niin kuin aina, jokellaan ja mulla. Kyllä, ja viimeinen kerta sitten, jollei tuu tasapeli. Kellot käyntiin nyt. Ja Jouko voitti. Jannelle ei pistänyt hermo. Ei pitänyt hermo. Kumman sä haluat sen vaihtaa? Me aloitan tänne, ollaan tässä valmiiksi näin. Jaha. Hei, viime viikolla oli muuten, ei kun edellisellä kierroksella oli paljon tarkemmin. Niin. Te aloitte jo hutiloimaan. Niin. Haluatko ottaa 3 sekunnin haasteen? Ihan otetaanko hei 3 sekuntia? Joo. 3 sekuntia ja paljon rahaa. Koko rahalla. Kaikki tai ei mitään. Mitä sanon väliin? No, mut nyt
kuitenkin pitää ottaa kuulemma 2 sekuntia. Mutta jos Janne ei osaa laskea 3, niin siinä voi käydä. Joo, otetaan se normaali 2 sekuntia, mutta rahamäärä, sen määrät sinä. Otetaan se kaikki, mitä sieltä voi saada. 600 euroa. Tai hyvä. Riski. Riskillä mennään ja kellot on valmiina, kellot käyntiin nyt. Tismalleen sama, vaikka me aloitettiin eri aikaa. 600 euroa uudestaan. Onko tämä vain 1 vai 2 voittoa? 2 voittoa. Aha, tää. Kellot käyntiin nyt. Ei! Tämä on aika paha. Voi jukrat, no ei, ei voi mitään. Ei lopettakaan nyt, taas tasatilanne, 0-0. Kellot käyntiin nyt. Ei, tämä menee mahdottomasti 3 kertaa, mutta mä olin, niin menin pitkäksi, sulla jäi lyhyeksi. Mm. No, uudestaan. Tämä on ihan uskomatonta. Kellot käyntiin nyt. Mun meni ihan sekaisin nyt. Mä voitin. Kato, mitä mä tein. 2, 5, 7. Mä odottelin sua. 1-0. Aha, kato, ei kannata. 1-0 mä johdan. Huom, sulle tulee sit -200 euroa. Niin tulee, totta kai. Ei se mitään haittaa. Kellot käyntiin nyt. Tsemppiä. Ai näin jää. Kävi. Näin kävi. Mutta kuule, no, leikkaus onneksi voit... paljon. Se on ihan hieno homma. Sulle tuli nyt -200 euroa kuitenkin. Haittaa. Ei se haittaa. Tässä on vielä montakin niin, saa kuule. Pari hyppelyä tällä viikolla. Eikö kiva? Tästä tulee hauska. Tämä on ihan kauheeta. Ja Henna ja Janne tuli eka pari. Sovitaanko niin, että Janne vaikka ensin pyörittää? Okei. Ja menet sinne perään vaan. Tästä tulee muuten sitten koko haukka. Mä maastaudun hyvin tänne vuoren taakse piiloon. Ehkä kiinnittäytyä sinne reppuselkään mekin. Se ei paljon näykään sieltä, mutta kääntävä. Aika on siis 10 sekuntia, että kääntykää tuonne kameraan kohti. Tuu ihan kiinni. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Se oli 18. Mitä me tehtiin? Järjettömän hienoa. Sä oot hyvä pyörittäjä. Toinen pari. Mä reenasin viikon. Niin. Kumpi pyörittää? Ja Jouko pyörittää myös teillä ensimmäiseksi. Sitten vaihdetaan vielä puolia. Tää on kuntolaji. No nyt se Jouko näit vähän, mitä se kannattaa tehdä. Ei mitään semmoista tämmöistä hyppelyä vaan. Mä osaan hypätä, mä hypätän kun siitä tulee. Katsotaan. Mä hypin sun varpaille. No, älä hyppää Alfian varpaille. Aika alkaa nyt. 1, 2... En mä kato, ei tässä tuu. No koita semmoista hyppelyä sitten. 2, 3, 4, 5, 6, 7... Se oli ihan se, että joo, mut se meni ihan näkinäköisesti. Se oli ihan tyhjää. Eka pari. Ja mä nyt sitten Henna pyörittää. Muista tarpeeksi korkeita pyörityksiä sitten. Naru kannattaa ottaa taakse. Wow. Ja mä lasken siihen teidän 18 heti päälle. Ja rintamasuunta vielä tonne kameraan. Noin. Nyt on kaikki kohdallaan. Aika alkaa nyt. Edelleen se 18. 18 edelleen yhteistä. Vähän nopeasti tuli sieltä. Joo, teillä pysyi kulkaa 18. No jotenkin arvasin. Tässä on 11. Teillä on kaikki mahdollisuudet. En mä hypännyt, mä en muistanut hypää. Alfia ja Jouko, teillä on 7 tähän mennessä. Ja mä lasken siihen päälle. Jostain. Niin siitä vaan kuule. Reippaasti noin. Ja aika alkaa nyt. 7. No, ei tästä tuu mitään. Ja 8. 8 edelleen. No niin. Siihen se jäi. Henna, teille tuli vähän miikkuja. Te ette sano yhtään, me saatiin nyt. Te saatte kumminkin jo kumpaankin puoleen. Ja Henna ensimmäisenä sitten. Yksin hyppely, kumpi teistä voittaa. Mitähän mä tekisin? Nyt sä katselet vähän tässä mallia. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Siis 27 ainakin. Hei, mä täällä luovuttaa ihan suosiolla. Mennyt kuitenkin. Tää on viihdeohjelma.
Joo, sitä on ollut vihdessä kyllä. Nyt kato. Kaikki ihmiset näkee, mihin sä pystyt. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22, 21, 22,
Joo. Ei se auttanut. Hei, no mut joo. Voittaja on kuitenkin Henna. Onneksi olkoon. Hyvä vastus. Onneksi olkoon. Nyt tehdään sit semmonen haaste tähän, ettei mun vanhan ihmisen tarvii hyppiä. Niin Alfia tulee hyppäämään. Otetaan haaste niin, että sä sanot sen haasteen summan ja sulla on 27. Ja Alfia hyppää sitten. Jos Alfia saa isomman summan numeron tuohon, niin sitten haaste tulee sen mukaan, mitä sä oot valinnut. Tuuraa sua. Joo, tavallaan tuuraa mua. Ja sitten jos Alfia voittaa sut, niin hänkin saa sit rahaa, koska mä hänen muuten saiskaan. Aivan. Et siinä on semmonen ero. Alfia on kyllä aika paha. Niin. Mahdollisuudet on mihin vaan. Kyllä mä sen 500 kuitenkin. Joo, 500 ja 27 oli se. Joo. Nyt kompastele sitten, muista. Okay. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Jee, näin kävi. Hyvä Alfia, myös sulle tulee rahaa. Ja nyt sä otit sen 500 haasteen, joten... Mut pitää välillä Alfiallekin. Niin, plus miinus nolla. Joo. Mut sullahan oli mistä ottaa. Mm. Ehkä. Näin. Ja nyt mennään kahden kolme. Nyt se on tullut. Juhlavuoden kunniaksi. Kaunis ja taitava. Rosenlew Ergo. Mukavaksi muotoiltu pesukone, joka saa sinut pitämään pyykkipäivistä. Kodinkoneiden kuningas. Sydämeltään suomalainen. Nyt ilman. Niin, hei. Mä tiedän, koska nyt on nimittäin niin, että on tyttöparit ja poikaparit. Ja ensiksi tytöt vähän lämmittelee tämän renksun silleen, että tämä levii tarpeeksi. Että mahutte yhtä aikaa sieltä. Pojat lupas jo vetää hyvä tumpisolmu. Kyllä joo, katsotaan miten solmu me saadaan. Mutta tytöt ensin ja kymmenen, mitä mä puhun. Kolme kertaa alakautta. Tytölle kymmenen. Tytölle kymmenen, joo. Kolme kertaa alakautta, aika alkaa nyt. Yksi. Ja kolmas kerta nopeita toimintaa. 11 sekuntia. Hyvä tytöt. Kauheita ja sitten alkaa ohjelmamme viihde. Räjäys. Tää on sitä. Oh. Tää on sitä. Haluatko, otaks mä tän homma haltuun? Ota. Niin. Voidaan me tehdä sekä... Hei, ei se mitään, katsotaan miten se menee. Niin, kyllä se hyvin menee. Paljon se aika oli? No, teillä on kyllä rajattomasti aikaa, mutta kolme kertaa sitä pitäisi niin kuin mennä alkaa. Ei, mutta siis paljon tyttöjen aikaa. Tytöllä oli 11 sekuntia. Ja pojilla on sitten, katsotaan, panna kello käyntiin, aika alkaa nyt. Kato, mä menen ikonan tuolle, että sillä tuot kanssa. Mikä selitteli. Se oli paha moka, kato missä. Ja... Aika hyvä. Tulee. Tulee niin. Kopea, otan pois. No niin, missä sieltä ne menee täällä? Tää on niin sepän näköistä. Ja 16 sekuntia. Mutta hei, 16 sekuntia. Aika hyvä. Se ei ole huono ollenkaan. Mutta sen verran huono, että miinuksia tuli. Joo, niitä joo, on tullut vähän jo aika monta tässä. Ja... Monta kertaa. Niin, se on tämän pelin henki. Henna ensimmäisenä. Ja nythän mennään sitten 5 kertaa. Paat sen renksun sinne valmiiksi. Aikamoiselle mutkalle. Asemiin, sai. Joo. Ja finaali on käynnissä. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4. Oi, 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 oi. 9. Se olisi mennyt varmaan 8, jos olisi tullut stipluu siihen väliin. Nyt hieno. Ja Alfi onkin menossa sopivasti sinne. Maha muulisi saman tahtiin. Ootko valmiina? Juu. Aika alkaa nyt. 1, varo päätä, 2, 3, tosi nopea, 4, 5, 7 sekuntia. Wow. Se on, lähentelee kuule ihan tämmöstä huippua. 6 sekuntiin tää on vissiin vedetty. Veikkauspelivoittoja 200 euroa. Kiitoksia.
Jaha, ja se on sitten kakkukuvun aika, joten täällä kuvun alla on siis jotakin tavaraa piilossa ja teidän tehtävä on arvata, mikä se on. Kuka arvaa, saa rahaa, voittaa. Selvä homma. Ja alkuvihje voisi olla sellainen, että niitä käytetään varmaan joka ikisessä maassa suurin piirtein. Näitä jutskia, mitä mulla täällä on, siis yksi kappale kuitenkin. Ja miehet, naiset, lapset, kaikki voi käyttää, ei ole vaarallinen. Janne kysyy ekana sieltä. Jaha. Ei ollut... kenties kovaa? Joo, kyllä se on aika kovaa. Meinaatko arvata jo? Ei tuo arvausta vielä. Ja mennään eteenpäin, sitten Henna kysyy. Pidetäänkö sitä tai käytetäänkö sitä keittiössä? No ei keittiössä, että se on vähän, ei ole hyvä, jos käyttääkin keittiössä, niin siitä saattaa sen seurauksena vähän ruokaan kilinnellä kaiken näköistä, että mieluummin ei keittiössä. Jouko? Ettei se kampa olisi tai hiusharja. Kampaa veikkaa. Aika paha. Hei, tosi hyvin. Wow. Joo, nopeesti. Tuosta se tuli, kato tuosta ruokahommasta. Niin, joo. Oliko tytöt edes lähelläkään? No, tytön olisi pitänyt tietää. Niin olisi. Mulla oli kengät mielessä. Kengät? Joo, niin. No mut hei Jouko, kuule, veikkauspeli voittaa 200 euroa. Ehkä mulla on aika ottaakin jotain. Mä oon tässä ottanut miikkoja noissa kaikissa fyysisissä hommissa. Niin, eikä nyt tullut yhtään mitään taas niinku tyttöjen homma, vaikka tää on kampa. Niin. No ei tällä kertaa. No ei, teillä on niin siistit hiukset kanssa, että te tiedätte mikä tää on. Noniin, se oli nopea kilpailu se. Alfio, nyt on aika sitten vetää kuule hirmu tulos tällä rallilaudalla. Joo, yritetään. Viime viikolla sun meni vähän, ei niin hyvin. Ei. Niin, 3 oli silloin. Nyt kato, pistä ainakin 6, niin ei tuu miikkoja. Ja aikaahan siinä on se 15 sekuntia. Ja ootko valmiina? Juu. Aika alkaa nyt. No nyt menee hyvin joo. Käännä vähän enemmän. Loistavaa, loistavaa. Sieltä juuri. Sitten takaisinpäin jo. No niin, nythän se sujuu ihan toisella tavalla. No. Hyvä, hyvä. Ui. Ui. 10. Okei, arva paljon. En arva. 10. 10, jes. Siis sehän oli viime viikolla silloin voittanut. Se oli hyvä. Joo, Janne on sitten seuraavana. Oletko sä reinannut koko viikon tämmöistä? Minä en ole, mutta Alfi oli näköjään. Onkohan se mennyt autokouluun? Niin, ootko? En ole mennyt. No mut Janne näyttää. Ja sä voitit viime viikolla. Meinaatko voittaa tänään? On semmoinen kutina, että ei tule voittoa tänään, mutta yritetään parhaamme. Se on juuri oikea asenne. Aika alkaa nyt. Siihen ne kaikki pläjähtää niin, heti ensimmäisenä. Ensimmäisenä joo, nyt menee hyvin, menee oikein hyvin. Kato. Hei, täyre. Aika päälle. Lopeta jo. 14. Wow. Hei, se on hieno. Ala miettiä haasteen summaa. Jaha. Ei, katsotaan ensin nää loppuun. Jokke on reenannut. Joo, Jouko on miinukset kyllä. Niin se on katsoa Jokeksaan. Joo, tai miksikä vai. No, hyvä. Jokke miksikä näyttää vaan. Nyt sit mallia. Ja aika alkaa nyt. No, lähdet nyt. Kato taas tää sama juttu. Kurjalla vauhdilla. Hyvä. Pistä kässärikäännös sinne väliin, pääs nopeampaa. Ei, mennään nyt kovaa sitten. Kyllä. Sä oot kuin formuloissa. Mutkat suorista. Menivät se viivat. 10. Hyvä tyyli. Parempi kuin viime. Aika raju. Jokke otti voimanappuun tossa. Joo, tää oli ihan ampiainen. Henna ampiainen. Muista tulee raivohärkä. Ja Hennalle sit vielä mahdollisuus. Tosiaan 14 on nyt maksimitulos tässä, mikä on tullut tänään. Aika paha kyllä. Aika alkaa nyt. Mutta myöskin 10 on huonoin, että nyt joutuu tsemppaamaan ihan täysin. Oi! Joo, hyvin menee. Tulee ei mitään hätää. Kaikki mahdollisuudet voittaa vielä. Joo. Käännä. Ei. Nyt tää menee ihan plörinäksi. Ei. Menee joo. Ja paljon tuli? Ei, tää ei oo mun laji. Taisi tulla kuule 10. Hyvä. No. Niin. Miikat menee niin kuin potslojo tasan 3 kesken ja joo, Janne 14. Tuppas tänne, niin katsotaan. Joo, se on kuule 14 sulla tulos, niin mikä on haasteen summa? Nyt se on vähän parempi kuin viime kerralla. Niin. Nyt otetaan se 500. Mm. Okei. Mä häiritten taas. Saat häiritä.
Nyt sä et pysty sen kymmenen. Auttako se viimeksi? Ei auttanut. Tää on muuten vaan olla tässä lähellä kuvissa. Se on oikein. Ja aika alkaa nyt. Mettä. Ei, nyt mä vaan päättänyt, että mä en törmää tuolla. Aha, mä törmäsinkin heti tuolla. Hei, väärä suuntaan. Nyt, mä, nyt tää menee hei. Ihan... Otetaan uusi alku. Onneksi otit se vihkeen. Hei, nyt paina, mä pääsin olemaan mihinkään. Ei oo reilua. Mä sain kolme. Oi häpeä päivä. Sä olit aika huono tänään. Mä olin ihan hemmetin huono. Mä olin ihan... Miten mä en häirinny edes sua? Et niin, mut hei. 500 euroa. Kiitoksia. Ja veikkauspelivoittaja ja kaikki mahdollinen. Mä lähden nyt viikossa treenaamaan. Viime viikon kakkonen, Henna. Jännittääkö? Joo. Toivottavasti mä saan vähän nopeamman, räjähtävämmän alun niin. Tuohon nyt tällä kertaa. Koska viimeksi sun meni siinä alussa pikkasen, niin kun sä sai sekos, muuten sä olis tullut hyvä voittaja. Nyt räjähdyksellä. Tästä tänään tulee muuten haaste tässä lajissa. Juu, Henna. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 21, 22, 23, 24. Miten se niinku... Mä aloin ajattelee jotain muuta tossa välissä. Niin. Heti herpaan. Ai jättä, mä aloin hengittää tsemppi. Ehkä, se oli siitä kiinni. Aha. Jouko. No niin. Jouko oli aika hyvä viimekskin. Täällä on ihan hyvä tällä kertaa, niin hyvä tällä. Kiitos. Katsotaan, mikä tulee. No niin. Aikaa 10 sekuntia alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. Tarvii mun taaskaan mennä tonne. Täytyy. Lähti jotenkin niin. Kulunkurisesti. Mitähän mä voisin tehdä paremmin kuin viimeksi? Ota 10 enemmän siihen loppusummaan, niin se on aika hyvä. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Herranjumala. Oliko mä reenannut? 28. Oliko mä taas reenannut? Oot sä reenannut taas. Sä oot ihan johtoasemissa nyt kyllä. No niin. Viime viikon voittaja, Alfia. No. Siellä on nyt 28 Jannella. Joo, mieletön. On. Hyvä tsemppi. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, mit? Ei, se. Se ei nyt mennyt. Se on hirveä, kun tulee se hetki siinä, että nyt se ei enää lähde. Hei, on miesvoittaja. Miesvoittaja. Oliko se kenties minä? Oliko se kenties Janne? Terve. Terve, kuule, nyt tää on tämän nyt kuule tämän päivän viimeinen kisa ja viimeinen haaste. Otatko kenties haasteen? Otan. Siksi haluan tietää paljon. 500. Kättä päälle. 500 ja sun tulos on 28. Kuka laskee ääneen? Mä en osaa laskea. Henna osaa nää kaa. Joo, kaa. Ja sittenhän se siitä lähtee. Mä tiedät, mitä mä toivon. Mä tiedän. Ja 28 mun pitää saada. Kuka lähettää? Aika alkaa nyt. Y, K, K, N, V, 6, C, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hävisi. Hävisitkö? Hävisin 500 euroa. Yllätys. Pieni reeni riittää. Ei mä pääse ikinä tässä yli 25. Voitto. Miksi et sä sanoo sitä ennen? Hei miksi? Come on. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja veikkauspelivoitto myöskin. Kiitos. Ja arvon nostoon mennään nyt. Huhuhuhuhu. Vuorossa on Kasinoarvan TV-pelin kilpailijoiden arvonta. Ja täällä virallinen valvoja Seppo Juvonen, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja homma on tuttu. Homma sulle. On tuttu. Niin, kaksi arpaa, missä pitäisi olla nämä 3 euroa tai 3 TV-tunnusta, niin sieltä nostetaan semmoiset arvat. Ja nämä henkilöt sitten pääsevät tänne pelaamaan. Ensiksi nostettu arpa, sen on lähettänyt Jari Säilä. Inkre ilmeisesti, semmoinen paikka kuin Inkre. Varmasti löytyy.
Joo. Ja tämäkin arpa kelpaa ja sen on lähettänyt Pertti Kallela Porista. Hyvä. Jari Säilä ja Pertti Kallela, erittäin paljon tervetuloa tänne sitten pelaamaan tuota kasinoarpa-peliä. Ja tosiaankin, niin jos teillä on näitä arpoja, kasinoarpoja, missä on 3 TV tai 3 eurosymbolia, niin lähettäkää se joko veikkaukseen Tampereelle, tai sitten voitte jättää se veikkausasiamiehelle, niin sitä kautta se tulee tänne laatikkoon studioon, ja täällä sitten valvojan seurassa nostetaan, ja tänne pääsee sitten vähän kilpailemaan tässä rahapelissä. 200 euroa kasinoarvalla voittavat. Johanna Kuivamäki, Vaasa. Marja-Liisa Koskinen, Kurjenkylä. Leena Juurakko, Kangasala. Taru Hannuksela, Tampere. Aki Saarenketo, Jyväskylä. Aatto Ahonen, Jyväskylä. Kaisu Niemisaari, Vantaa. Kunnossa ja mulla on huomenna lauantaina on kansainvälinen GP-tapahtuma tuossa Tikkurilassa, että siellä täytyisi olla areenalla tosi hyvässä kunnossa, voittaa kaikki maailman huiput. Nää, ketä, Svendi, ketä hallitsee nyt paljon vahvimies titteliä, että nyt mä haastan ne siellä. Tervetuloa katsomaan. Wow. Eli siis Tikkurilassa? Kyllä. Joo. Ja 24. Eli huomenna sitten. Eli huomenna. Joo, loistavaa. Me tullaan sinne sitten mahdollisuuksien mukaan, niin vähän sitten kannustavaa. Kiva. Ja oliko sulla niin Henna sitten jotakin, mitä sulla olisi tässä? No mitäs, aurinkotyttö kiertue tässä pyörii ja sinne tietysti voi kaikkia tyttöjä tulla osallistua. Ja sitten kesäkuun toinen viikonloppu on Helsingissä sambakarnevaalit, että mulla on hirveät ompelusessiot just tuolla kotona menossa, että toivottavasti puku valmistuu siihen mennessä. Onko se teillä myös vähän niin kuin tuolla suuremmassa maailmassa, niin nehän kaikki tekee ne puut itse, että ne aloittaa jo niin kuin vuotta aikaisemmin suurin piirtein? No kyllä mä oon nyt niin kuin sormet verillä, on paljetteja ommellut ja rautalankaa vääntänyt. Tehdään joo. Itse kaikki. No mutta toivotaan, että on myös lämmin aurinkoinen päivä sitten. Niin, silloin. Eikä sataisi rakeita. Joo. Ja Jouko? Mitäs mulla muuta kuin pyöri Janne mukana noissa kilpailuissa. Että on siellä välillä vähän tuomarina ja välillä otan aikaa. Ja on semmoinen sekatyömies. Niin. Ottakaa sinne se 2 sekunnin arvos mukaan. Joo. Aika alkaa nyt. Hyvä. Ja Alfia vielä. Joo, mä voisin lähettää terkkoja Nooralle, Hannalle, kaikille kavereille ja kotiväelle. Hyvä, sinne meni. Ja nyt sitten nämä tulokset tässä. Ja niinhän siinä nyt kävi, että Alfia jäi kuitenkin neljänneksi, mutta aika sama tulos kuin viime viikolla, miinus 620 euroa. Et siellä nyt tuli vähän muutamia semmoisia, mutta tosi kiva, että olit mukana. Kiitos. Ja neljäs sija on ihan hyvä. Kolmanneksi Jouko. Nyt muuttunut vähän. Pikku miinuksilla. Joo, pikku miinus, miinus 260. Joo. Tässä on nyt sitten järjestys vähän muuttunut. Nämä kaksi tässä miettii, että miten kumpi. Toinen on saanut plus 400 euroa ja toiseksi on tullut Henna. Plus 400. Otin vähän miinuksia. Miinuksia. Aika tiukoille meni, nimittäin Janne on kerännyt plus 640 euroa. Et siinä joku 240 euroa, ihan 1,5 voittoa ero. Tosi hienoa. Se auttoi siihen mun reenaaminen ja tsemppaaminen. Mä oon reenannut viime viikon tosi hyvin. Eikö se ole vähän niin, että harjoitus tekee mestarin, että se ei ole mikään klisee-lause, vaan se on ihan totta. Janne on voittanut, hienoa onneksi olkoon. Ja kiitos teille kaikille, olitte tosi mahtavat vieraat. Teille katsojat siellä kotona, niin ei mitään muuta kuin me nähdään taas viikon päästä ja sitten on taas uudet vieraat täällä. Muistakaa lähettää meille tuohon ruudussa näkyvään osoitteeseen postia, varmastikin näkyy siellä www.mtv3/spedenspelit. Niin me sitten lueskellaan niitä ja nauriskellaan. Ei vaan, niitä on ihan kiva lukea. Nähdään viikon päästä ja oikeinkin hyvää viikonloppua. Menee sanat solmuun. Moi! Hössön, hössön. Business.fi. Sanat myös, eikö mä sanonut sitä? MTV3.